Birman kissa, historia, ominaisuudet ja hoitovinkit. Tervetuloa kanavallemme. Tänään sukellamme Birman kissan kiehtovaan maailmaan, joka on rotu, joka hurmaa kissan ystävät upealla ulkonäöllään ja lempeällä luonteellaan. Birman kissoja kutsutaan usein Burman pyhiksi kissoiksi, mikä viittaa niiden salaperäiseen ja legendaariseen menneisyyteen. Näitä kissoja ihaillaan paitsi niiden kauneuden, myös niiden rakastavan luonteen ja uskollisuuden vuoksi ihmiskumppaneilleen. Birman kissan alkuperä on kietoutunut legendoihin, mikä tekee siitä yhden maailman kiehtovimmista kissaroduista. Legendan mukaan Birman kissat olivat pyhien pappien kumppaneita temppeleissä Burmassa, nykyinen Myanmar. Sanotaan, että nämä kissat saivat kultaiset turkkinsa ja safiirin siniset silmänsä lahjana jumalatar Tsun Kyaun Kseltä, joka muutti kissat heijastamaan heidän puhdasta ja jaloa henkeään. Vaikka legenda lisää rotuun mystistä viehätystä, Birman kissan dokumentoitu historia alkaa 1900-luvun alussa Ranskassa. Birman kissapariskunta tuotiin tarinoiden mukaan Burmasta Ranskaan 2 englantilaisen toimesta, ja tästä lähtien rotua kehitettiin ja säilytettiin huolellisesti. Birman kissa tunnustettiin virallisesti roduksi vuonna 1994, ja se saavutti nopeasti suosiota koko Euroopassa ja sen ulkopuolella. Birman kissat ovat keskikokoisia tai suuria kissoja, joilla on vahva, lihaksikas ruumiinrakenne, joka säteilee eleganssia ja voimaa. Yksi Birman kissan tunnusomaisimmista piirteistä on sen puolipitkä turkki, joka on silkkinen ja pehmeä koskettaa. Niiden vaikuttavat siniset silmät ovat toinen rodun tunnusmerkki, joka antaa niille lähes mystisen ulkonäön, joka vangitsee jokaisen, joka katsoo niihin. Birman kissoilla on ainutlaatuinen väri, jota kutsutaan pointediksi, mikä tarkoittaa, että niiden korvat, kasvot, tassut ja häntä ovat tummempia kuin muu keho. Birmanin ikonisin ominaisuus ovat sen hansikkaat, puhtaan valkoiset tassut, jotka erottuvat tummemmista kohdista. Nämä hansikkaat ovat aina symmetrisiä, mikä lisää rodun eleganttia ulkonäköä. Birman kissoja on useissa värivariaatioissa, mukaan lukien seal, sininen, suklaa ja lilac, jotka kaikki ovat yhtä kiehtovia kuin edelliset. Birman kissat tunnetaan lempeästä ja rakastavasta luonteestaan, mikä tekee niistä upeita kumppaneita sekä perheille että yksilöille. Niitä kuvataan usein ihmiskeskeisiksi kissoiksi, koska ne pyrkivät muodostamaan vahvoja siteitä ihmiskumppaneihinsa. Nämä kissat ovat leikkisiä, mutta rauhallisia, ja ne nauttivat hyvästä leikistä tai yksinkertaisesti rentoutumisesta ikkunan ääressä. Leikkisyydestään huolimatta Birman kissat tunnetaan rauhallisesta käytöksestään. Ne eivät ole liikaa äänessä, mutta kun ne puhuvat, se on yleensä pehmeällä, melodisella äänellä. Birman kissat tunnetaan myös siitä, että ne tulevat hyvin toimeen muiden lemmikkien, mukaan lukien koirien, kanssa, ja ne ovat yleensä lempeitä lapsille. Birman kissat ovat yleensä terveitä kissoja, joiden elinajanodote on 16 vuotta ja joskus jopa pidempi asianmukaisella hoidolla. Kuten kaikki rodut, ne voivat kuitenkin olla alttiita tietyille geneettisille sairauksille, kuten hypertrofiselle kardiomyopatialle, HCM, joka on yleinen sydänsairaus monilla kissaroduilla. Säännölliset eläinlääkärin tarkastukset ovat ratkaisevan tärkeitä niiden terveyden seuraamiseksi. Niiden puolipitkä turkki on suhteellisen helppohoitoinen, mutta se vaatii säännöllistä hoitoa takkujen välttämiseksi ja parhaan ulkonäön säilyttämiseksi. Koska Birman kissat ovat sisäkissoja, on tärkeää tarjota niille runsaasti henkistä ja fyysistä stimulaatiota, jotta ne pysyvät onnellisina ja terveinä. Raapimispuut, lelut ja interaktiivinen leikkiaika voivat auttaa tyydyttämään niiden luonnollisia vaistoja ja pitämään ne viihdyttyneinä. Birman kissat ovat valloittaneet kissanystävien sydämet ympäri maailmaa, ei vain kauneutensa, vaan myös rakastavan ja lempeän persoonallisuutensa vuoksi. Ne ovat esiintyneet eri muodoissa mediassa, kuten kirjoissa, elokuvissa ja taiteessa, ja ne symboloivat usein eleganssia ja mystiikkaa. Birman kissat ovat myös suosittuja allergikoiden keskuudessa, koska niitä pidetään hypoallergeenisena rotuna, koska ne irtoavat vähän karvaa ja tuottavat vähän hilsettä. Yhteenvetona voidaan todeta, että Birman kissat ovat täydellinen yhdistelmä kauneutta, eleganssia ja rakastavaa luonnetta.
Niiden rikas historia, erottuvat fyysiset ominaisuudet ja rakastava persoonallisuus tekevät niistä ihanteellisen kumppanin monille. Jos etsit uskollista ja lempeää kissaystävää, Birman kissa saattaa olla täydellinen valinta sinulle. Kiitos, että seurasit meitä tällä matkalla Birman kissojen maailmaan. Älä unohda tykätä ja tilata kanavaamme saadaksesi lisää viihdyttäviä, taiteellisia ja hauskoja videoita luonnosta, eläimistä, taiteesta, filosofiasta, historiasta ja tieteestä.